No niin, tervehdys ja kiitos kun sain tulla tänne. Olen siis Kirsi Räsänen ja ammatiltani sosiaalityöntekijä ja Onni-hankkeessa. Olen tällä hetkellä kehittämiskoordinaattorina. Onni-hanke rakentaa siis psykososiaalisen tuen mallia kaikkiin Suomen ohjaamoihin, noin lyhykäisyydessään. Asiakastyötä sosiaalityöntekijänä teen siellä myöskin, tämän rakenteellisen työn lisäksi. Nyt en tiennyt näistä aikaisemmista esityksistä sinänsä niiden sisällöstä hirveästi mitään, mutta huomaan, että olemme aivan samojen asioiden äärellä, kun itse tämän esityksen rakensin. Aivan juuri näitä samoja asioita mietin ja ajattelin. Se, miten mä itse lähden siihen asiakkaan prosessiin, siitä oli niin kuin se toive, että kerron siitä, että mun omasta prosessistani, mä lähden tekemään semmoista hyvin laajaa palvelutarpeen arviota, eli tämä NEET tai Kela ei ole mulla tietenkään semmoinen ensimmäinen, mitä mä siinä mietin, vaan kartoitan sitä ihan koko sitä asiakkaan elämää. Ja sitten me mietitään, että mitä kaikkea hän tarvitsee. Ja tämä pohjautuu sosiaalityöntekijänä, tämä pohjautuu sosiaalihuoltolakiin, ja siellä määritellään tämmöinen erityisen tuen tarve asiakkaalle, joka on sosiaalityöntekijän asiakas. Ja hyvin paljon siinä on yhtäläisyyksiä siihen, mikä on teidän kielessä NEET-nuori. Sen ei välttämättä tarvitse olla juuri sellainen, mutta hyvin usein se sitä on. Ja no siinä juurikin että korostuu tämä, mikä tuli jo tässä puheenvuoroissa muutenkin, että se mikä on se ensisijainen tai ensisijaiset palvelut ja mitä me lähdetään niitä rakentamaan, niin lähtee siitä asiakkaasta, että esimerkiksi usein voi mielenterveyspalvelut ollakin se ensisijainen, joka täytyy ensin saada kuntoon. Ja mielenterveys sekä myöskin tämmöiset asunnottomuus, velkaantumisasiat, niin nehän on tosi pitkiä prosesseja sinänsä. Et mielenterveyteen on aika vaikea päästä, pitää olla aika sairas, että sinne pääsee. Entäs jos ei päästä, mitä sitten tehdään? Sitten myöskin tämmöiset niin kuin velkaantumisen asiat, niin ne voi olla niin semmoisia hallitsevia ja niin kuin niitä liittyä niin moneen asiaan sen asiakkaan toimintakyvyssä, että sitä ei niin kuin ratkaista semmoisella yhdellä maksetaan tämä laskutyyppisellä ratkaisulla, vaan siinä täytyy lähteä sitten että miettimään, että mikä on sen taustalla, että tämä ihminen jatkuvasti ajautuu ongelmiin siinä, että hän ei hallitse omia talousasioitaan, velkaantuu, ei osaa käyttää rahaa sillä tavalla, kun sitä nyt noin järkevästi pitäisi pystyä käyttämään. Elämänhallinta on niin kuin joukko hyvin moninaisia asioita. No, kriisitilanteita on erilaisia, mutta yleensä NEET-nuorilla tai tämmöisellä erityisen tuen tarpeen nuorilla se liittyy semmoiseen pitkäaikaiseen osaamattomuuteen ja pitkäaikaiseen asioiden luistamiseen. Ja hyvin usein se liittyy myöskin sitten semmoiseen ehkä rankkoihin tilanteisiin siellä nuoruudessa ja lapsuudessa. Koska se lapsuuden stressi, niin sehän ei kasvata osaamista sillä tavalla, kun ajatellaan, että aikuisella vastoinkäymiset kasvattavat meitä ja tekevät meidät taidokkaammiksi. Lapsella se ei toimi näin, vaan se luo niin kuin altistusta siihen aikuisuuden stressin kokemiseen ja sosiaaliseen jännittämiseen. Eli esimerkiksi semmoiset ihmiset, joilla on taustalla vaikkapa huostaanottoa, niin tarvitsee usein niin kuin paljon pidempää kasvamista siihen, että he pystyvät lähtemään johonkin eteenpäin. Et mulla voi olla esimerkiksi semmoisia 25-vuotiaita nuoria sellejä asiakkaana, jotka käyttäytyy välillä niin kuin 13-vuotiaita. Et sillain niin kuin kun tuntee asiakkaan historiaa, niin osaa ehkä orientoitua sillä tavalla, että okei, että nyt me kasvetaan vielä muutama vuosi.
Ja musta se pitää ehkä niin kuin sallia ajatuksellisesti. No sitten nämä mun asiakassuhteet on tyypillisesti aika pitkiä johtuen siitä, että mitä pidempään asiat on kasautunut, niin sitä pidempään kestää myöskin se niiden ratkominen. Että mulla on sellaisia asiakkaita, joita tapaa 4 tai 5 vuotta. Se, että onko oikea hetki tehdä jotakin, niin siihen auttaa suunnattomasti se, että tuntee sitä asiakkaan historiaa. Sitä en välttämättä aina rupea kaivelemaan, varsinkaan jos tuntuu, että asiakas ei ole valmis tai se luottamussuhde ei ole vielä semmoinen, että hän haluaisi sitä ryhtyä avaamaan, mutta niin sen oikea-aikaisuuden arvioinnissa niin se on aika hyvä tuntea sitä. No niitä arviointityökaluja, mitä itse olen käyttänyt, niin on ollut ihan tämmöinen lomakepohjainen, että on ollut vaan niin kuin otsikoita ikään kuin. 3x10 kompassia, tulostähteä ollaan onnihankkeessa käytetty. Poistan tämän, mitä joku muukin tässä jo toisti, että tämä lomake tai tämä arviointityökalu, niin sehän ei niin kuin laisinkaan riitä. Se ammattilaisen arvio on huomattavan paljon suurempi. Ainakin jos puhutaan nyt siis tämmöisistä ihmisistä, jotka tekee tämmöistä intensiivistä, niin kuin sosiaalityöntekijät, sosiaalialan ammattilaiset, etsivä nuorisotyö, niin se arviointityökalu ehkä antaa enemmänkin niin kuin konkretiaa sille asiakkaalle. Että tuossa niitä 3x10 esimerkiksi, niin on semmoisia ihan hyviä kysymyksiä, jotka johdattaa niin kuin sitä asiakasta ajattelemaan omia tavoitteitaan eri elämän alueilla. Se on ihan hyvä orientaatiota sille asiakkaalle, mutta se vastaus, minkä asiakas siihen antaa, niin se ei niin kuin yksinään merkitse mitään. Et koko se elämän konteksti niin kuin määrittää sit sen, että mikä merkitys sillä vastauksella on. No nyt me aletaan tekemään noita nuottiarvioita siellä ohjaamoissa sitten huhtikuussa. Ja tosi ilolla niitä lähden tekemään. Sinänsä ei ole väliä, että millä työkalulla niitä tehdään, mutta ehkä itse ajattelen, että se Excel-taulukko, mikä tässä esitettiin, mitä olemme yhdessä kehittäneet, niin on aika hyvä, koska se on selkeä, niin kun se nyt lähetetään sitten Kelaan. Niin siinä se on selvitettynä niin kuin ihan kirjallisesti se tilanne. Et se on sitten eri asia, jos mä lähettäisin jonkun kompassin, hämähäkkikuvion tänne Kelaan, niin se voisi olla vähän semmoinen kryptisempi sitten täällä ruveta jonkun Kelan ihmisen avaamaan, että mitähän tässä nyt sitten pitäisi tästä päätellä. Niin joo, olen tuon lomakkeen kannalla ja sen kannalla, että siihen ammattilainen pystyy niin kuin avaamaan ne asiat ihan selkeällä suomella. Oikea aikaisuus, se on niin kuin se, mitä mä ajattelen, että sen kokonaisarvioinnin tuloksena se, että se asiakas ei ohjaannut semmoiseen palveluun, mistä se saisi vielä yhden pettymyksen lisää siihen, että en taaskaan onnistunut jossakin. Musta se on aika tärkeää ajatella. No sitten kun mä teen omille asiakkaille näitä arviointeja, niin sehän tapahtuu niin kuin aika monella tapaamisella. Se ei ole vain yksi tapaaminen. Ja jo sekin kertoo jotain, että pystyykö se asiakas sitoutumaan mun tapaamisiin. Siinä on jo aika hyvä semmoinen testikohta siihen, että onko hän valmis sitoutumaan esimerkiksi nuottivalmennuksen tapaamisiin. Sitten mikä on mun mielestä hienoa, on se, että mä voin tehdä sen arvioinnin sen ihmisen oman työntekijän kanssa, jos se en ole minä. Esimerkiksi tuolla Espoon ohjaamotalossa, kun olen, niin siellä TE-ihmiset usein ottaa yhteyttä tämän tiimoilta, että tehtäisikö, haettaisiko nuottiin. Niin se, että mulla on sitten se TE-ihminen siinä, joka tuntee sitä asiakasta jo pidemmältä aikaväliltä, me voidaan yhdessä keskustella sen asiakkaan kanssa se arvio.
ja se on turvallinen tilanne sille ihmiselle. Kun vertaa siihen, että nyt se tehdään niin, että se TE-ihminen soittaa Kelaan ja sitten Kela joskus soittaa sille asiakkaalle ja sitten tekee sen haastattelun siinä puhelimessa. Sitten on tietysti hirveän kiva tuolla, kun paikallisesti toimii, niin mä tunnen paljon näitä nuottivalmentajia ihan henkilökohtaisesti ja saan heiltä palautetta siitä, että miten se asia on lähtenyt toimimaan. Ja meillä on yhteisiä palavereita. Ja sitten kun tämä nuotti ei tietenkään ratkaise kaikkia ihmisen elämän ongelmia 20 kerralla, niin sittenhän se mun asiakkuus sen asiakkaan kanssa jatkuu edelleen. Puhelinhaastattelusta on kuullut sellaisia kommentteja, että milloin se niin kuin ei ole toiminut hirveän hyvin, niin nuorilla on vähän tämmöistä ongelmaa, että kun nämä neet nuoret on usein joutuneet Kelan kanssa paljon asioimaan, he on usein niin kuin Kelan tukien varassa, niin siitä tulee semmoinen, niin kuin, että mä en ymmärrä, mitä siellä puhutaan. Se on semmoinen hyvin yleinen, niin kuin, se pelottaa, mä en ymmärrä, mitä ne tarkoittaa, mä en kuitenkaan osaa selittää sitä. Se on pelottava, se puhelinhaastattelu. Sitten on sellaista, että joskus poliittisessa keskustelussa tulee niin kuin mieleen, että ajatellaan, että nämä neet nuoret on semmoisia, että ne on vaan jäänyt sinne makoilemaan ja paukuttelee henkseleitä siellä ja iloisena yhteiskunnan tuilla elelevät, mutta itse asiassa juuri kukaan ei sellaista halua. Et siihen liittyy hirmu paljon häpeää siihen omaan tilanteeseen ja sitä on hirveän vaikea kertoa sitten niin kuin vieraalle ihmiselle, että mikä se mun tilanne ihan oikeasti on. Minä olen omaksunut semmoista niin kuin peittämiskäyttäytymistä sit siihen, ettei uskalletakaan sit sanoa, kun pitäisi sanoa.